No niin, kiitoksia. Ajattelin, että ekana on hyvä tulla vetää, niin ei jännitä niin kauheasti, mutta oli aika hyvä veto tuossa jo aamulla. Mun nimi on Pena oikeastaan ja mä tulen tuolta Tampereen suunnalta. En ole aikaisemmin täällä käynyt oikeastaan missään soittamassa niin kuin tälleen kesken. Tää on parin vuoden takaa kappale, eli mulle aika tuore tapaus. Että nimi on Onko minussa vielä laulu? Minä se tässä vasta aloittelen, vaikka koulupoika enää olekaan en. Hiljaa hyvä tulee ajattelin, ja vuosikymmen ellei kauemminkin meni kun puhuttiin säästä, ja tukka lähti päästä. Olenko enää pelkkä tyhjä taulu vai onko minussa vielä laulu? Minä se tässä vähän virittelen, aion soittaa jotain, mutta sitä ennen tarvitsen aiheen, kuten myös sävelen. Olen juossut kauan, mutta nyt kävelen. Pysähdyn hengähtämään, tien risteyksen miettimään jään. Olenko enää pelkkä tyhjä taulu vai onko minussa vielä laulu? Päivä on mennyt taas ja ilta on tullut ilman laulun aihetta mä edelleen jäin. Onneksi sentään ei aurinko sammunut, vaikka siitä yöllä unta mä näin. Ja sitä en toivoisikaan ainakaan ennen kuin selville saan. Olenko enää pelkkä tyhjä taulu vai onko minussa vielä laulu? Kiitos. Mistä tuntee sanan, jonka voi unohtaa? Mistä lauseen turhan, jonka voi pois pudottaa? Kuinka kauan odottaa enää, mitä kannattaa? Miksi suojautua, jos ei myrsky koskaan lakkaa? Sano se. Hiljaisuus pelottaa. Hiljaisuus pelottaa. Ilma on täynnä ääniä, äänettömiä ja äänekkäitä. Olen niellyt osan, osa jää aina nielemättä. Mistä tuntee tavan, jonka voi mukaan ottaa? Mistä aidon kokemuksen, joka jotain tarkoittaa? Kuinka pystyy suuntavaistonsa enää säilyttämään?
mistä tietää tietävänsä, ettei mitään tiedäkään. Sano se. Hiljaisuus pelottaa. Hiljaisuus pelottaa. Maailma on täynnä ääriä, äärettömiä tai äärekkäitä. Olen nähnyt osa jää silti näkemättä. Hiljaisuus pelottaa. Hiljaisuus pelottaa. Sano se. Kiitos.